tällä videolla tätä koneen viimeistelyä ja ehkä valmistautumista tuohon tulevaan talveen, että viimeistellään nuo valot ja sähköt tuonne eteen ja kerrättää jonkunlainen konepelti tuohon taakse, niin ei lumituprota konehuoneessa ihan täysille. Ja nyt kun on lasit kopissa, niin voidaankin yrittää saattaa lämmityslaite toimimaan, niin ei palelisi sitten tulevana talvena. Ruvetaan hommi. Kävin ihan millistä pelttiä vaan ostamassa tuohon konepelttiin. Siitä muotoilin ensin sopivan kokoisen palan, nurkat pois. Ja tätä vartenhan minun piti tehdä tämä kanttikone, niin jos et ole sitä videoa vielä kahtonut, niin tästäpä linkistä sinne pääsi. Siihen se muottoutu. Tuonne mahtuu sitten vielä niin kuin ne sivupellit niin tuonne niin kuin alle. Alle tuo ylälaite. Pirusti jäykin sitten tuo yksi poikkipalakki. Tuon verran yökana laskeutunut tuo aisat. Se oli ihan yläasennossa. Vuottaa tuo lohko vähän. Joo, näitä valoja laitoin nyt tässä vähän jo paikalleen. Eli vilikko on kiinni ihan tuohon vareijät ja kiertteetteen, niin se nyt on pultattu niinku suoraan tuohon. Ja ajovalo kansassa toinen puoli on tuolla ja nyt on tekemässä tähän näitä suojakaitteita. Eli tässä on nämä vanhat Joutsan alkuperäiset valosuojat. Leikkasin niistä nuo entiset valokiinnikkeet pois ja näitä pitää aika paljon pienentää. Loppupeleissä taittaa tulla käyttöön pelkästään nämä 90 mutkat. Sen verran paljon pienemmät on nuo uudet valot. Ja tällä puolella on vähän niin kuin jo hahmoteltu, mutta vielä pitää vähän lyhentää ehkä tuosta. Tuonne on nyt sorvattu umpitangosta tuommoiset kiinnikkeet. Ja ne on nyt tuosta pultilla niin kuin kiinni, että ei varmasti lähde kävelemään. Ja nyt pitää tästä tehdä sopivan kokoiset pätkät ja hitsata niin kuin yhteen vielä tuonne toinen ja sitten hitsasan tuosta ympäriinsä. Ja tähän tulee sitten niin kuin yksi läpipultti lisäksi vielä tälle ajovalolle. Vielä eri kokoiset oli nuo reijät. Sattui tuolle olemaan 2,5 ja tuo on 30 tuolla alhaalla. Nyt on rauvat tehty maalia vaille. Tuohon vielä porasi läpireijän varoilta, että jos halus laittaa vaikka nämä tai vastaavat tuohon, niin näyttämään. Kun tuossa mietin, että tämä valo on ihan hyvä, mutta sitten kun käännät, niin sehän näyttää tavallaan niin kuin muualle, mitä tuo työ kiinni. Tässä voisi olla yhdet tuollaiset pienemmät valot sitten, niin se tavallaan kääntyisi mukana aina, mihin olisi menossa. Se on nyt siinä niin kuin valmiina joku pultata kiinni. Tämä nuo nyt ottaa vielä pois tuosta ja maalata samalla tämän konepellin kanssa. Kunhan keli paranee, nyt tulee vettä ihan mukavasti, mutta jos se viikonloppuna olisi poutta, niin se olisi nuo vielä maalattu ennen talven. Valojen sähköt on vedetty nyt. Ja kävin ostamassa vielä puuilosta tämmöiset aika lailla melkein sanoisinko samanlaiset, mitä nuo 15 wattin työvalot, niin ne tulee tähän päälle. Ne on kanssa kytketty. Piuhat sai just menemään tuosta reiästä, että taito piuhat on mahtu, mutta sitten tein noilla apikoilla nämä, että sen saa niin kuin tarvittaessa johtosärän irti, niin niissä oli vähän työtä. Sieltä nyt tulee tuolta
kopista se seitennapainen johto. Siellä on tuolla näkyy tuo valkoinen, niin tuolla on niin kuin pistoke, että saapi niin kuin kopin irti eturungosta. Ja sitten tuo toinen seitennapainen tulee niin kuin tänne ja täällä jakkaantuu ja sitten ne menee toiselle puolelle. Majakkakin on nyt toiminnassa. Siihenkin tein noppeen semmoisen alustan, kun tuo on niin kuin magneettimajakka, niin se alusta pultataan tuohon kiinni ja vilkkumagneetilla se nyt se on vaan koppi vasten. Se maallaus päivänpäin. Meinaa vähän vesi saattaa olla täällä, niin otin katoksen käyttö. Eli konepelti on maalattu. Ja sitten nuo valorauvat, suojarauvat ja sitten tuo sen majakan kiinnikin. Ja vähän jäi maalli yli, niin kävi äkkiä tämän kanttikonneen yläraavan, kun tämä oli irralla. Niin nopea pyyhkäisy ja epään tarttu paskasormi, kun tuota kantellin. Ja näkee, missä se on. No, pitää kamaat raivata tuossa vielä pois. Varmaan tänään kärsin vielä asentamaan noita konepeltiä sun muita, mutta no vois kyllä nuo valoraavat laittaa huomenna viimeisten kiinni, niin roikkuu nuo valot tuolla vähän huonosti johon varassa. Konepeltti, en tiedä vielä, se saisi antaa kuiva ihan. Pitääkohan ne nyt on tuolla vähän aikaa kuivannut, niin me kannan tänne sisälle vähän lämpimämpää, kun ulkona on aika viille. Täällä on vielä kumminkin 15. Niin. Mutta ennen kuin konepellin laitan paikalleen, niin me haluan vaihtaa tuonne syöttöpumppuun nyt sen jousen, minkä me silloin aikaisemmin vaihoin. Me nyt en ole ihan varma, onko se pelkästään se jous syypää vai mikä, mutta kun tämä ei kierrä tämä kone nyt yli 2400 ollenkaan. Vaikka tuosta niin kuin se jos sä tuossa kohdassa, niin se on maksimi, ja sitten niin loppu, mitä sinne on jäljellä, niin se ei tiedä niin mitään. Että onko se jousi nyt sillä syypä, niin mennyt vähän takaisin sen alkuperäisen tattu tuosiksi aikaa pois, ja tuosta päältä vaan koppa pois, ja sen jousin vaihto. Niin. Testata sitten, että kiertääkö se sitten paremmin. Että se oli vähän semmoinen testi silloin, että kun joku sanoi, että se toimii niin kuin vakiokerros, pumppuna paremmin kuin sen jousen vaihtaa sinne. Mut nyt kun tuo sähköinen säädin kumminkin toimii sille, että sitä saapi säädetty vähän. Et sitä saa nyt säädetty kuitenkin tuolla sähköisellä, niin samaa se on tuo jousi vaihtaa vakio, niin jos saisi näitä kierroksia vähän takaisin tähän. Ja tuntuu, että ei turpovihelle ikinä enää nykyisin, että se voi olla, että se kun ei pääse ylemmille kierroksille, niin se ei vaan pesä turpo kiertämään kunnolla. Vihellys puuttuu kokonaan. Tuommoisen lämpöraavan laitoin tuohon, kun tätä pakoputki lämmittää tätä ahtoilmaa tuossa, niin tämä on joku 200 Volvon lämpöraata sattunut. Ja tuo on ihan jännän näköinen, että tuvahan ja kokkellaan, niin sehän kävi siihen kun tehty. Pieni ilmarako sinne jääpi, niin se vähän auttaisi. Tämmöistä tiivistettä kävin niin laittaa tuohon väliin se. Ei vesi niin kuin mene tuosta välistä tuonne. Thank you.
Joo, kyllähän se toimii ja kierrosta tuntui ottavan nyt eri tavalla. Että vähän piti säättää tyhjäkäyntiä pienemmälle, oli vähän se korkealla. Tässä nyt samalla kun touhusin, niin huomasin, tuolta on putki mennyt poikki. Eli en ole varma, onko tuo niin kuin koko ajan auki tuo imusarjan. Tuossa on joku mikä lettämä venttili. Siitä kylestä lähtee takaisin tänne. Tuskin vaikutti. Veikkaan, että se niihin ahtoihin vaikutti ihan vain niitä se jousi tässä syöttöpumpussa, että se ei kiertänyt. Pitää tuon nyt joka tapauksessa tuosta. On valot asennettu. Ihan ok sillä näkee. Nuo voisi olla nuo sivuvalot semmoset enemmän laajemmalla kulmalla, kun nämä on vähän niinku spotit. Mutta nämä ehkä voisi kääntää vähän tälleen niinku sivulle päin. Nämä on niin mitättömän näköiset tuo iso rinnalla, mutta ajovalot on vähän turhat. Vähän touhumassa tuolla koneella välillä. Ei ole pelkkää rakennusvideo.
Mennään vähän haukata nyt. Haukata vähän tuosta keskeltä. Kokeillaan tuolla. Ensin pidin tuossa piikeillä tuota, niin sain nuo nurkat peruutettu. Noita jo aikaisemmin sanoin. Nyt pitäisi vielä tää keskiosa tästä vettä. Katsotta miten se... Pientä hieno säättöhän se aina on vähän. Aikaisemmin on vedetty yhdellä rukkilla vala, niin se on liian kaponen, mutta katsotaan nyt. Aina kun ajaa linkku, niin ei ovi auki, ihan auki. Tässä on vähän laihalti tätä mennä nostettu pohja tuolta. Vähän taas pehmeämpi, se kovettuu tää kivituhka niin paljon, niin koiri on mukavampi juosta. Saapii vähän, ja aina sinne tulla kun tehdään rata, niin se äkkiä tulee urat tuohon. No, tätähän jättää tämän, niin sopii nämä levitellä tähän sopivasti. Hyvin se vettä. Osaskaan joku auttaa tuohon ongelmaan, kun tää mennään ryhmit eteenpäin. Ja se tapahtuu aina sen jälkeen, kun oot peruuttanut. Eli nyt kun peruutetaan, liikutaan taaksepäin, päästään polkimen irti, niin tää haluaa mennä eteenpäin. Mutta jos me teemme tämmösen eteenpäin tämmösen pienen näpyn, niin se pysähtyy. Mä oon tässä vielä painemittariin kiinni, niin mennään tasan tarkkaan milloin niin eteenpäin lähtee menemään tuolta. Jos nyt lähdetään pakilla vaikka ajamaan, me päästään pakin pois. Tää jää ryömimään eteenpäin. Sitten kun tekee
tuollaisen pikkusen näppäytyksen, niin se monesti niin kuin auttaa, että se lähtee pois päältä. Siinä on ollut tuo nyt niin kuin vähän pitemmän aikaa jo. Ja toinen mikä se on, niin se ei mennä pakilla sitten kulke kovin kovasti. Se niin kuin tuntuu, että kun käynnistät koneen, kylmäkoneen ja lähdet pakilla ja näin, niin se tuntuu, että se pakilla kulkee ihan ok vauhtiin. Mutta sitten jossain vaiheessa niin se on niin kuin tosi semmoista ryömimistä tuonne taaksepäin tuo meno. Ja sitten se, kun päästät polkimesta pois, niin se yrittää itse mennä aina eteenpäin. Että voisiko sinä nyt olla tuo, pumpussahan on ajopumpussa niin kuin takaiskut molempiin suuntiin, niin voiko niistä jompikumpi nyt niin kuin vuottaa, että se aiheuttaisi tuota. Tai sitten toinen on, kun siellä on ne nuo paineenrajoitusventtiilit tavallaan menee niin kuin ristiin A- ja B-linjan välillä. Toinen on niin kuin pakille tavallaan säädetty ja toinen on eteenpäin. Että voiko niistä niin kuin jompikumpi vuotta ja kumpi se niin kuin olisi, että se aiheuttaisi noin pääsen. Että se pakila ei jaksa, tai pakila ei niin kuin oikein kule kovasti. Ja sitten tosiaan jääpi eteenpäin ryömimään aina pakituksen jälkeen. Että eteenpäin jos ajat ja päästät pois, niin se niin kuin on ihan ok yleensä. Mutta sitten jos käytät, että niin kuin ajat pakila vähän aikaa, niin sitten se taas ryömmii eteenpäin. Vähän yrittänyt pähkällä, mutta ei nyt ole vielä oikein, että mikä kohta siinä periaatteessa voisi olla se ongelma. Jos on jollain tietoa tai vastaavia oireita ollut, niin että mikä se voisi olla, niin vinkatkaa kommentti tuohon alas. Kone valmistuu aika mukavasti ja viimeisiä, toistaiseksi ainakin viimeisiä silauksia tässä nyt valmistelen. Eli konepelti on nyt maalattu ja tehty. Ja se syöttöpumppu tuossa jousi vaihdettu. Yksi juttu, mitä me on halunnut tähän tehdä, niin tässä pumpussahan on tuolla takana semmoinen niin kuin vipu, millä saadaan pumpun ajoitusta muutettuun käynnistystilanteessa, että se lähtee paremmin käyntiin. Ja se on niin kuin vajerilla vedettävä vipu. Sitä en ole niin kuin kertakaan testannut tässä eikä ole toistaiseksi vielä tarvinnutkaan, mutta että voisi nyt laittaa tuonne. Tuon vielä ajattelin tuonne laittaa ennen kuin konepellin pulttan paikalle. Katso, että miten se toimii ja tehdään testikäynnistys sitten, että onko siinä niin kuin mitä vaikutusta tuohon. Tosiaan ei ole niin kuin ollut tähän mennessä mitään ongelmaa kuin on hehkuttanut, mutta ei sitä tiedä kylmemmillä keleillä sitten. No niin, testattahan tätä käynnistystä nyt tämän vivuun kanssa. En nyt tiedä, oliko tuossa mitään eroa, miten yleensä käynnistyy. Ehkä se vähän tasaisemmin kävi tuossa ihan alussa. Saapahan laittaa nyt tuon konepellin tuohon. Se on tähänkin voinut vähän hienommat alapuoliset kiinnikkeet miettiä, mutta ei nyt jaksanut enää hifistellä. Vetäisin akkukoneella vaan itse poraavat ruuvit tähän ja se on nyt siinä. Voila! Ja yksi juttu vielä pitää tähän tehdä tässä ennen talven tulloa, niin
tuo kopin lämmityslaitteen kytkeminen. Eli tällä hetkellä kopista tulee tuonne 12 millin teräsputkeen. Ja niistä olisi nyt tarkoitus tuosta jatkaa tästä tuosta läpiviennistä läpi ja jonnekin tänne alueelle niin ne päät. Ja moottoristahan se lähtee, tuolla näkyy kannen päässä tuo lähtö. Niin se kääntyy tähän nyt tekevän kiepin ja jatkaa tästä sitten, on tuommoinen metalliputki, niin se jatkaa tuo tuonne öljyn suodattimessa on jäähytys tässä, niin se menee sinne. Eli tämän letkun välistä tavallaan nyt otetaan tuonne kopille. Ja sitten semmoinen, mikä tässä on otettava huomioon, niin näissä volkkareissa on alun perin minun tietojen mukaan niin lämmityslaitteessa kiertää aina lämmin vesi. Että se tältä kannesta tulee aina se kierto ja siellä ilman ohjaimilla tehdään sitten se lämmön säätely niin kuin tuonne auton sisäpuolelle. Niin tätä ei kärsi mennä tässä niin kuin laittamaan kiinni tavallaan. Että jos laitat tuonne koppin hanan, niin sitten kesällä laitat hanan kiinni, niin sehän sulkee tämän kierron kokonaan. Niin tänne pitää nyt tehdä semmoinen vaihtoehtoinen reitti. Tässä putkessa on T-haara tuolla puolella. Ja siinä T-haarassa meillä on tällä hetkellä kiinni tuo hana mitä vähän niin kuin ilmauksessa mietin, jos voisi hyödyntää. Me käännän tuonne niin tuonne toiseen suuntaan lähteväksi, niin siinä me ollaan hanaa valmiina. Eli me saan talvella silloin, kun lämmityslaite on auki, niin me saan tuosta tuon kiinni, jotta se kierto menee väkisin sen kopin kautta. Mutta kesällä, kun taas sitten laitan hanaan kiinni tuolla kopissa, niin me aukon sen tuon, niin se tekee lyhyemmän kiertolenkin. Ja mulla on pöytä täynnä tässä letkuja, mulla on tuo sankko täynnä näitä eri ajoneuvoista jäänneitä, niin näistä on hyvä aina vähän katella. Eli tuo tulee niin kuin siihen toiseen 12 milliseen putkeen ja siinä on niin kuin lämpärihana, tämä on tuon joutron alkuperäinen. Toiseen 12 milliin tulee tämmöinen pintahanakulmarasia ja siinä on letkulähtö. Ja tässä on se hyvä, että tässä on niin kuin sulku, niin me saan periaatteessa tuon lämpärin hanan, kun laitan ja tämän kiinni, niin sulettuun tuon kopin kennon piirin, jos me vaikka tarvitsee niin nestetä laskea pois, niin periaatteessa ei tarvitse kennoa tyhjentää, niin jos se auttaisi vähän ilmauksessa. Ja ajattelin käyttää tätä alumiiniputkea. Tämä on jäänyt näistä hallin sähköhommista, eli se on ihan tuossa suojaputkena käytetty, eli se on aika ohut seinämäistä. Mutta tuosta ne kaksi. Ja sitten kävin tänään 30 millistä alumiinitankkoa. Niin me sorvaan tuosta semmoset hyvät letkulähet, koska tässä nyt on melkein jokaisen päähän tulee vähän eri kokoinen letku. Niin me saan nyt tuosta sorvattuun sille, että se on optimoitu jokainen paikka. Ei tarvitse niitä letkuja niin kuin runnon väkisin ylikokkoon. Ja sama sitten tähän saan tehtyyn kylkkeen, niin hitsan sen T-haaran sitten tuonne toisen päähän. Saa tehty sen ohituksen sitten sitä kautta. Ensimmäinen letkulähtö sorvattu. Tästä nyt tuli tämä kaikkein isoin ideana, että se menee pikkusen tuonne putken sisälle ja sitten saa hitsattua tuosta niin kuin päältä, että olisi edes mahdollisuuksia saada hitsaksen onnistumaan, kun tämä on aika ohutta alumiinin. Tämä vähän treenata ensin johonkin muuhun kuin näihin sitten. Vähän opetuttaa tuo sorvaminen tai tuo niin kuin ajattelumaailma tuossa sorvatessa, että tässäkin niin kuin mietin, että niin kuin tämän halkaisen, mikä menee tuohon putken sisälle, niin ensin sen. Ja sitten mietin, että no sittenhän siihen käypi tämmöinen 16 millinen reikä tuosta läpi ja porasin läpi. Ja sitten kävin miettimään tätä toista päätä, mihin letku tulee. Ja sitten, että hetkinen, että siellähän on pieni letku, niin 12 millinen, että
ei se oikein toimi, jos 16 ne on jo reikä, niin siinä vaiheessa, että se saa 12 millisen niin kuin ulkohalkaisijan siihen, millä tehty samman kappaleessa, niin vähän aina silleen, niin kuin, varsinkin tämä niin kuin järjestys, että mikä kannattaa sorvata ensin ja että käännät kappale, että saat toisenkin päin tehtyä muuta, niin siihen vielä pitää saada tämä mieli vähän niin kuin tarkemmin mukaan. Mutta se varmasti tuossa tehessä taas tulee vähän kokemusta sitä kautta ja muistaa sitten paremmin. Mutta ei tässä näillä haitannut tämä ensimmäinen kappale vielä onnistu, kun teki tämän isomman siitä. No niin, nyt on kaikki sorvattu. Sorvattu nämä nipat. Putketkin taivuteltu. Tämä vielä sitten pitäisi hitsata tuohon. Tuosta lähtee sitten se. Lähtee se kierto sitten takaisin, kun pistetään tämän jälkeen hanaa kiinni. Jees, päät on hitsattu. Toivottavasti tuli tiivit. Ulkonäölähännillä ei ole mitään väliä tässä käytössä. Ei se mitään liian helppoa ottoa, kun en tiedä mikä sinä taas mätti, mutta ei saanut oikein semmoista hallittua kaarta aikaiseksi. Niin vähän mihin sattuu mennä törpötellä se menemään. Tässä hommata vähän uusia elektrodeja, nämä alkaa olla jo aika lyhkäisiä. Noita tässä oli niin kuin alumiinille mukana VP2.4 ja VT20 on sitten vetänyt roosteria. Joo, antaa nuo jäähty tuossa ja pitää sitten laittaa konne sen kiinni ja pääsee ilmashommiin. Syksy tulee. Nyt on täällä putket paikalla hytille. Tuossa on tuo takaisinkierto ja tuosta välistä ne just mahtui. Ja tuosta tähän pitää tehdä vielä semmoinen pelti. Kotelo jääpi nuo hydrauliikkaletkut ja sähköt ja nämä tuohon. Nyt on ilmas tässä menossa. Täällä on mulla toinen letku irti tuosta putkesta. Kaavan aina pikkuhiljaa tähän trattiin vettä ja käyn pumppamassa alapuolella letkusta. Siinä on taas tratti täynnä. Täällä on korkki kiinni. Tässä on hyvä tämä kannesta lähtevä paksuletku, niin tämä kiertää nyt tuonne niin kuin koppi. Ja kun on tratti tyhjä taas. Pari ilmakuplaa siltä kuuluu taas. Joo, sinne sitä mennen. Tällä tavalla nyt ajattelin jatkaa tätä jonkun aikaa. Tuo pallolinjahan jääpi vielä niin kuin tällä tavalla tyhjäksi, mutta veikkaisin, että jos tuo kenno nyt sopi tuossa niin kuin täyttä ja tuon syötteletkun putken, niin eikö se siitä lähde kiertämään. Hyvin lämpimään. Nyt se alkaa olla konevalmis talvehommi. Ei tule lumikoppia, ehkä saattepä lämmitäkin. Joo, tuo se oli viimeisin homma nyt tässä. Ennen kuin kelit kylmenee, mikä oli mielessä, että olisi hyvä tehdä. Ihan hyvin se tuon lämpökameran mukaan jo lämpesi ja vähän tuossa noppasin testasin, niin kyllähän se niin kuin lämmintä puhalti, mutta siitä se viileni sitten, kun puhali oli päällä jonkun aikaa. Että ei toki vielä kerinyt kone täysin lämmetä, että
Sen näkee sitten, kun ajelee, että miten hyvin se lämmittää tuon kopin tuo moottori. Joo, tää oli vähän tämmöinen pitempi jakso, kun ei oikein tiennyt mitä kaikkea tähän tulee. Ja sitten aina vaan, että no tuon voisi vielä tehdä ja tuon voisi tehdä. Ei jaksa aina ykkösaiheestakaan tehdä kokonaista jakson. Mutta me veikkaan, että tämä kone on nyt tältä osin aika lailla tehty. Että mitä sinä nyt vielä niin kuin ainakin tulossa, niin nuo renkkat ja vantteet pitää vaihtaa. Mut me tarvii edelleen niistä uusista takavantteista vähän sorvilla pyyhkäistä keskireikkää isommaksi. Minun pitää se sorviin tehdä ensin vähän muutoksia, että se onnistuu, niin se on sitä vähän niin kuin odotellut tässä. Ja sitten tietysti jos haluaa tuonne noita sivupeltiä laittaa vähän ja tähän eteen kanssa mietin silloin joskus, että voisi laittaa pellit tuohon. Ne pari öljyvuotta sille edelleen on, mutta me en ole vieläkään löytänyt, niin kuin mistä se tulee. Se on niin pientä, että jossakin vaiheessahan nekin on yritettävä korjata. Ja kopista tietysti puuttuu verhoilut, että ne pitää kanssa joskus sinne rakennella tuonne ylös ainakin, niin vähän tuo äänimaailma rauhoittuisi. Mutta toistaiseksi nyt on työkunnossa ihan hyvin. Olen kyllä tyytyväinen. Nämä oli nämä ajovalot ainut, mikä ihan vitsi, että en näillä niin kuin oikeasti, jos tiellä pitäisi ajaa pimmeillä, niin ei noilla niin kuin tee yhtä mitään siihen. Että se on vaan sellainen pikkuinen neliönmallinen valonäkyy tuossa tiellä. Ja sitten kun laitat pitkät, niin se on pikkuisen kirkkaampi se sama neliö, että siinä ei ole minkäänlaista kuvia. Ja tosi semmoinen niin kuin pitkälle samalla terävällä, semmoinen niin kuin spottivalo lähinnä. Mutta tässä ne nyt männöä, kun ei niillä ole niin välttämätön tarve, että ei tosiaan tieliikenne laillinen ole, niin ei tällä tiellä ajetakka sitten. Mutta jes, kiitos kun katsoit videon ja jatketaan sitten seuraavalla videolla luultavasti tätä auran tekemistä tähän vehkessä, niin ei kerkeä talvi yllätty. Jes, kun moro.